Salon Vilpas. Näin. Ja naiset 22 sarjan kärjessä. Yes, hyvä Samuli. Veli ja Artturi Oila on tässä maalin kohdalla ja nuo 21 kierrosta koskevat myös häntä. Eriksson jättää väliin. Hyppyvuorossaan Aleksi Klevo. Noin, hyvä Valtteri. Hienoa! Juhu! Harnivala, Tampereen Pyrintö, 48-19. Valmentajana toimii Toni Huppunen ja hän ottaa tuon valmentajan palkinnon haltuunsa. Toni valitettavasti paikalla. Hyvä Samuli. Ai, kovilla. Hetken kuluttua 19 minuuttia on käyty kävelykilpailua. Ja 25 suurin piirtein on Suomen ennätysluettelosta löytyy sitten 12.9. Tukholman saarten ottelussa on hän kävellyt 100 metriä kävely. Onko sitten tulossa seuraava maaliin tulija viivaavan näköistä tuloa tuossa luovutuskierrosta näyttää tuo kierrostaulu Elmo Koivusen kohdalla. Oi, hyvä Samuli! Kiitoksia. Pyrintö tässä maalin kohdalla. IF Trot. Ja jää nyt neljänneksi vaikka tuo Silja Jussilla Vihdin viesti ja tämä laskuinen mukaan pronssimitali, naiset 2. Annetaan Jari vähän henkeä ja päivitetään tilannetta tuolta miestä. Pari minuuttia meni ensimmäisellä kierroksella, sitten muilla hyppäjillä vaikeuksia, mutta lopulta kaikki selvittivät tuon korkeudensa, ketkä tuosta hyppäsivät, selvittivät tuon 198 ja jatkavat siis kilpailua. Nyt rima nousi jälleen tuon 2 senttiä. Tasaan 2 metriä rimassa korkeutta. Hyppyvuorossaan Savi Takaleen Jesse Uttunen. Kuuliksiko mä taputin sulle? Siis mä taputin sulle ihan toisesta. Ei ollut huono. Tulee tähän maalin kohdalle ja 7 kierrosta, eli se on 4 kertaa 7 28. 2800 metriä on tuossa matkaa maaliin. Senttiä. Valtteri Välimäki. Jere Niemi, Keski-Uudenmaan Yleiskunta 905. Samuli yli! Joten sitä sitten seurataan, kun tuo viimeiset kierrokset ovat käsillä. Korkeus Eriksson. Näin komeasti Kalmikyseen tämän kauden pronssimitalisti Salo Vilppaan Samuli Eriksson
ensimmäisellään yli 202. Taikalin urheilijat pyytää yleisöä mukaan. Rimassa korkeutta 204. Hienosti Huttunen aavisti tuon tilanteen, että miten sitä suotta hyppimään tuolta alemmalta, kun menee korkeammaltakin näin tyylikkästi. Huttunen yli 204 ja kilpailu jatkuu hänen osaltaan ja uusi Valtteri Välimäki. Huttunen onnistui äsken ja nyt sitten Välimäki hyppää. 19 kuulakilpailu. Siellä on nuoria salssia. Kaikilla niitä. Tämän Samuli Eriksson. Puolellekin pistää käsiä yhteen. Ei ole todella. Me tietää, mitä tuo seuraava yritys saattaa merkitä hyppyvuoroon. Salovilppaan Samuli Eriksson ja näin yleisöä pyytää Samuli mukaan. Ja kävelyssä on enemmän 19 kerran kävelijät viimeiselle kierrokselle Jere Niemi. Rasmus Kettulan samoin. Ja kovin on pieni tuo ero. Se Huttunen. Ja hän on aina, joka on ylittänyt 206 ja nyt Välimäki kolmas hyppy 208. Välimäki. Se oli lähellä. Hieno. Tarkalla on Välimäki kuitenkin hieno hyppy kilpailu häneltä tänään. Tulos 206 sivua sillä henkilökohtaista ennätystään. Ja nyt sitten seuraavaan hyppy ratkeaa tämän päivän Suomen mestaruus. Miehet 22 korkeudessa. Hyppyvuoroon tulee Salon Vilppaan Samuli Eriksson. Kävelykauko Leppäsyyllä viimeiselle kierrokselle. Ja jälleen kaikki mukaan tuohon Samuli viimeiseen hyppyyn tästä korkeudesta.